Kuka on sinun arviosi? En lähde arvioimaan, ihan sama kuka sen tekee, kunhan tekee. Stekline hyvin tulee Tapani päälle. Risto yrittää pelata viivaan Tuomiselle, onnistuukin siinä. Tuominen takaisin Tapanille. Tuominen, Savolaisen paikka, laukaus vaihtaa Karvisen luistimesta suuntaan, menee ohi maalin. Decker nopeasti kääntää USA. Knight, maalin eteen Decker. Vaivoi saa rätypatjansa tielle. Tuominen vielä riittää virtaa. Karvinen, vastassa on Falzer. Karvinen laukoo Falzerin oikean luistimen kärkeen. Stekline. Carpenter. 8,5 minuuttia hetken päästä jäljellä. Ei tule pitkää. Räty ränniin. Hiirikoski perään. Vastaan tulee Carpenter. Hiirikoski menee heittämällä ohi. Nyt on ylivoimahyökkäys. Hiirikoski. Vähän jää lepsuksi. Veto! Siitä tulee paikka! Siitä tulee paikka! Siitä tulee maali! Suomi voittaa maailmanmestaruuden! Ensimmäistä kertaa! Hanskat lentävät! Mailat lentävät! Ilon ylimmillä! Katto nousee! Aivan jonnekin stratosfääriin Espoon areenassa! Suomi on maailmanmestari! Tämä on aivan uskomatonta! Aivan uskomatonta! Suomalaiset pelaajat, he pelasivat, antoivat aivan kaikkeensa. Jokainen antoi aivan kaikkeensa. Siellä on ilman paitaa. Kuka sen maali teki? Vielä muuten tässä pitää se, että nyt lähdetään tarkistelemaan. Sinne mennään puhelimeen. Ilo on ylimmillä. Siellä on jo varusteet lentänyt pitkin poikin, mutta se pitää kertoa tässä kaikessa täydessä euforiassa, että tuomaristo on siellä pitämässä keskusteluja ja aika vaikea tätä on lähteä hylkäämään. Totta kai siinä USA yrittää tehdä kaikkeensa ja keksiä syyn, mutta Hiirikoski siinä ajautuu päin Riksbyä ja kiekko putoaa totta kai Petra Niemiselle. Mutta tilanteessahan Riksby on ajautunut maalialueen ulkopuolelle, joten hän on täysin alueen ulkopuolella. Miksi maalia voisi hyväksyä? Vaikea sitä on lähteä hylkäämään. Hiirikosken veto, sen jälkeen ärhäkkäästi perään ja Petra Nieminen. On tullut sanottua aika monta kertaa se, että mitä tärkeämpi peli, sitä enemmän. Ja sitä ratkaisevimmilla hetkillä on Nieminen mukana ja siinäkin upottaa kiekon kuin äänestyslipukkeen vaaliuurnaan. Aika pitkiä hetkiä tässä saa odotella. Aivan hermoja raastavaa. Kuten nähdään, niin Hiirikoskellakin käsi väpättää. Siinä voi olla jotain vammaa tai sitten se voi olla myös silkkaa jännitystä. Ei tässä itselläkään käsi vakaana ole. Ei todellakaan. Edelleenkin tarkastellaan. Maali. Yleisö on sitä yleisö. mieltä. Yleisö on sitä mieltä, että maali. Antaa painetta lisää ja tämä on, jos se kirpputori oli jossain vaiheessa Suomen maalin takana, niin jos tämä maali hylättäisiin, niin melkoinen penkominen olisi. Mistä löytyy oikea maila, mistä löytyy oikeat hanskat, mistä löytyy oma kypärä. Koko USA:n joukkue on penkillä, se seisoo, se odottaa. Ei tässä ratkaisua saada saman tien. Tuleeko jättimäinen pettymys vai tuplajuhlat? Siinä ei kuitenkaan tuomaristo reagoinut itse tilanteessa, vaan saman tien näytettiin kättä maalia kohti. Vielä kertaalleen Hiirikosken veto ja jälleen Riksby
pomputtaa helpon vedon eteensä. Hiirikoski siinä ajautuu päin. Kiekko putoaa kulta tarjottimella Petra Niemiselle ja sen jälkeen verkko helähtää. Jotenkin Suomen joukkueesta on havaittavissa se, että he eivät usko tämän maalin hylkäämiseen. Siihen ei usko tämä halli. Siihen et uskonut sinä, Saara. Tuomaristo empii edelleen. Kauan siinä kestää päätöksenteossa. Jos spekuloidaan sitä huononta vaihtoehtoa, että maali hylättäisiin, niin kyllähän tästä henkisesti olisi äärimmäisen vaikeaa lähteä takaisin pelaamaan, mutta sekin toki olisi tehtävä. Toisaalta henkinen kantti on vaikuttanut olevan aika loppumaton. Ei ole kellään enää pakarat penkissä. Kaikki odottavat nyt ratkaisua. Siinä on käsikin laitettu jo suun eteen, ettei paljasteta ja ei tule päätöstä vieläkään. Kauanko tätä leivotaan? Nyt kohotetaan pullaa ihan huolella. Kohta se pulla paisuu uunista ulos. Mustonen nostattaa tunnelmaa. Hänenkin katseensa on sellainen, että ei se nyt ihan koiranpentu ilme ollut, mutta osittain sellainen, että anna nyt sen maali. Anna nyt se maali. Itse en ole törmännyt ainakaan tilanteeseen, jossa maali olisi tämän jälkeen tällaisessa hylätty niin, että tuota kamppeet jouduttaisiin keräämään kasaan. 8.27. Siihen on digitaalit pysähtyneet. Mistähän asti sitä päätöstä ollaan hakemassa? Pitkään se ainakin kestää. En tiedä, ei tämä enää hirmujen raastamista ole. Tämä on vähän kuin vesikidutusta nyt. Siinä on nimi jos toinenkin kyltissä. Tapanin numero 77. Se on toistaiseksi merkitty maalintekijätilastoon. Tuleeko sinne ottelun viimeiseksi tilastomerkinnäksi myös numero 19 Petra Nieminen? Mutta on tässä myös vähän uhkakuvia, koska tämä kestää nyt näin kauan. Tuomaristo tietää sen myös itse, että tämä kotihallin paine, tämä päätös on aivan uskomattoman vaikea tehdä. Nyt tulee tuomio. Maalia ei hyväksytä. Ei ole totta. No nyt alkaa kamppeiden keräys ja Pumppu sanoo kohta seis. Mustonen haluaa tietää, miksi maali hylättiin. Hiirikoski törmää Rigsbyin. Nyt on sellainen draaman kaari, että parhaatkaan käsikirjoittajat eivät vastaavaan pysty. Tämä peli venyy. Mutta miten USA saa tästä jäähyn aikaiseksi? He eivät kuitenkaan koskeneet kiekkoon ennen kuin